juuri saapuneet tänne sijaintiimme. Meillä on tässä eturivin paikat. Ja otamme tulevan Tarsanusten herrasta 3 elokuvaan. Mitkä ovat ne tunnelmat? Antti Hiitti, nyt kun olemme olleet noin 5 minuuttia täällä paikan päällä. Aika kylmä täällä, no ei oo. Ihan hyvä meininki. Sinulla on tuollainen HC-leffalippujen jonottajan tuoli. Minulla on vain tämmönen paska jakkara. Oikein HC-nojatuoli. Näissäkin huono puolensa. Kello on tarkalleen 20:27. Liikenne on kaupungilla kova. Normaali perjantai-ilta, Vammalan yöelämä. Ja me, Matti ja Jarno, jotka tulevat sijaitsemaan paikoilla 3 ja 4. Soittaa Matille, että me ollaan täällä. Tulevat saapumaan paikalle jossain vaiheessa. Ikävä puoli tässä jonottamispaikassa on, että vieressä on tosiaan tämä paikallinen juottola Jani. Siellä varmasti tulemme näkemään illan aikana useita juopuneita. Vaihtoehto liikevaihto. Ei, kun me jonotetaan noita elokuvalippuja. Tulee huomenna aamulla myyntiin ensi-iltaliput. Ei oo totta. Joo. Tämmönen on nyt tilanne. Ei ole edes totta. On. Tässä tää elokuvateatteri on. Kello 8 alkaa lippujen myynti. Oh. Eikö olisi yksinkertaisempaa soittaa tuolle jatkalle ja sanoa, että pari lippua? Ja niin Tompalle. Niin. Joo, ei saa se tietysti, mutta tää on parempi fiilis tulee. Tulee semmoinen olo, että on tehnyt niitten eteen jotain. Joo, hän Helsingissä on ottanut jo melkein 3 viikkoa. Ai. Juu. No. Millais? Sä paat kahvia, maitoa ja sokeria niinkö? Maitoa kyllä, mutta en sokeria. Aha, ja sinä? Mä en juo kahvia ollenkaan, mä juon vaan teetä. Noniin, paatko sä tehdä sokeria? Paa. Siis sä paat maitoa, mutta et sokeria ja sä paat tehdä pelkkää sokeria. Joo. Joo. Oliko se oikein nyt? Kyllä. Kiitos. Tässä ystävällinen. Kahvi ilman sokeria. Joo. Kiitos. Kiitos. Sitä paitsi, Ystävällinen kadunmies tuo meille lämmikettä. jos ette oo ihan kauhean tylsiä, niin kun voi haluta ne kiput takaisin. Mä kyllä sanon, että jos te heitette ne tonne vitun kuuseen, niin mä maksan ne, mutta Ei kyllä mennä. Kyllä me nää tuodaan. Vähintään tohon portsarille tohon ovelle. ei siellä mitään portsaria, mutta mä tonne sisärappuselle sitä aina. Selvä. Kiitos paljon. Tällä wow. Kippisen kulaus, merimiehen munaus. Se on teetä. Antti, mones tunti? Tässä on toka tunti meneillään vai? Eikö? Kello on nyt tarkalleen 21:24. Olemme siis hieman runsaan tunnin olleet tässä. Tiedotusvälineet tuli jo vähän aikaa sitten paikalle. Sitten teet on saatu nyt juotua. Tomppa tosta kulki ja Anna ja Laura kävi ja ollaan tämmönen... Ja Lassekin poikkesi. Lassekin poikkesi ja... Lasse kuvattiin. Matti on saapunut paikalle kuvaa ittees. Jarno tulee ehkä joskus tässä. Muutenkin ollaan tämmönen Vammalan yleinen nähtävyys tässä nyt näin niinku ja hyvä on meininki. Varastin Antilta justiin suuri seikkailu. Tai itse asiassa mitäkin. Kuvataan hei viralliset penkit. Kuvataan. Welcome jazz lovers. Welcome jazz lovers. Sitten tässä on tää uusnatsien SS-tuoli. Ja sitten tässä on tää Uusnatsit 2 tuoli Suomen lipun väreissä. Se on vähän niinku mun tuoli. Ja. Ei tässä sitten kummempia.
Missä teidän teltta on? Autossa kato, ei me vielä mitään telttaa ja joku tulee sen päälle. Kato, me laitetaan teltta pystyyn vasta 4 jälkeen, ettei humalaiset potki meitä kylkiluita. Toi sopii toi pipo tähän aiheeseen. Tarpeeksi pakkasta toi pipo. Tää jääri. Eikö sulla oo toppahousut? Mullakin on autossa, mulla on autossa toppahousut. En mä tiedä, mä soitan äitille sitten, jos tulee kylmä. Se tuleekin varmaan tosi mielellään silleen Niin. keskellä yötä 4, vaikka tähän herää. Sulla on villapöksyä tuolla. Kuningas aprikoosi tulee paikalle. Kato, kaveri on ihan topattu. Ei. Moro! Moro. Vittu, mulla on joku täytetty karhu, saatana. Jätkä on ihan topattu. Mutta täällä on semmonen helvetin paksu huili.